Koeajo-Sierramme on tyyppimerkinnältään laser, mikä merkitsee varsin korkeatasoista varustelua, mutta tähän yksilöön on kuitenkin vielä otettu hieman ylimääräistä. Tässä on sähkölämmitteinen tuulilasi ja kattoluukku. Hallintalaitteet toimivat samaan tapaan kuin Sierroissa aina ennenkin, eli varsin tyydyttävästi. Ne ovat hyvin käsillä, säätimet ovat helppokäyttöiset ja helppo oppia. Istuimet ovat niin ikään hyvät, tukevat, tarpeeksi kookkaat ja tässä kuljettajan istuimessa on vielä erikseen korkeuden säätö. Takaistuin on niin ikään suhteellisen hyvä, se on tukeva ja 3:llekin riittävä. Mutta koska tämä Fordi on takavetoinen, toisin kuin tämän koko luokan autot yleensä, niin toi niin sanottu kardaanitunneli on suuri ja verottaa takana matkustavien jalkatilaa. Ainoa poikkeuksen näissä säätimien toiminnoissa hieman negatiivisen suuntaan tekevät tämä vaihdekeppi. Keppi itsessään se on lyhyt, mutta sen liikkeet ovat pitkät ja jollakin tavalla kulmikkaat. Toinen asia on kytkinpoljin. Vaikka ajoasennon muuten saakin mieleisekseen, niin kytkinpolkimen tarpeettoman pitkä liike pakottaa pitämään istuinta pari pykälää edempänä kuin sen muuten olisi tarpeellista. Fordin uusi 2-litrainen Twin Cam tai DOHC-moottori, niin kuin täällä venttiilikannessa nyt lukee, on varustettu 2 nokka-akselilla ja kuitenkin vain 2 venttiilillä per sylinteri. Tämä on kokonaan uusi moottori, vaikka tällaista samantyyppistä moottoria Ford on valmistanut aiemminkin. Tätä moottoria toimitetaan myös polttoaineen suihkutuksella varustettuna, mutta koeajoyksilömme oli varustettu 2-kurkkuisella kaasuttimella. Ford Sierra tällä uudella 2-litraisella moottorilla ja laservarustelulla maksaa 121 300 markkaa.